Okei, täällä ollaan. Tervetuloa maailman suurimmalle, pienimmälle, pisimpään jatkuneelle aktiiviselle YouTube-kanavan kakkoskanavalle. Minun nimeni on Siirtäjohero ja tervetuloa seuraamaan halpaa tavaraa Kiinasta kauden 7.9. osaa. Ja kuten viime viikolla tuli sanottua, niin tällä viikolla jatketaan näitä aurinkovoimalla toimivien tuotteiden esittelyä. Tänään on vuorossa paketti, josta saa tehtyä 6 erilaista esinettä. Mutta kyseessä on kuitenkin vain yksi tuote. Ja tämä tosiaan taitaa olla tunnetuin näistä kiinalaisista aurinkovoimalla toimivista tuotteista, mitä on maailmalla nähty. Tämä on jo muutaman vuoden vanha, mutta saattaahan se olla, että kuitenkaan monet eivät ole tätä tuotetta nähneet. Joten siirtykäämme arvostelemaan tämä tuote. Ja tuote saapui tässä, jälleen kerran muovipussissa. Ja sisältähän löytyy Solar Energy Mechanical Equipment 6-in-1 Educational Robot Kit, Solar Kit. Ja ikäsuositus on yli 10-vuotiaille, tee se itse ja tosiaan aurinkovoimalla toimiva, do it yourself. Täällä lukee kuitenkin, että ei alle 3-vuotiaille. Ja täällä heti näkyykin kaikki mahdolliset, mitä tästä saa. Eli tämmönen, sanoisin, että tuulimylly. Sitten saa lentokone, joka pyörii ympäri. Sitten on vene. Mutta siinäkin on vene. Sitten on koireistoauto. Onko tämä niinku ilmatyynyalus ideana ja tuo on sitten se tavallinen vene. Ja jotkuthan varmaan muistavat tästä, eli tämähän on siis kitti, joka täytyy tehdä itse. Niin jotkut varmaan muistavat, olikohan se nyt kakkoskaudella, en muista yhtään tarkasti, niin tehtiin se suola vedellä toimiva auto, itse kasattu. Ja linkki siihen löytyy tuosta, käykää katsomassa. Se oli, taisi olla ensimmäisiä, mitä minä itse kasasin tosiaan näillä videoilla. Ja yllättävää kyllä se tosiaan toimi, suola vedellä kiinalainen auto. Niin nyt on sitten aurinkovoimalla toimivaa laitetta. Ja taas vähän niin kuin tuntuu, että olisi niin kuin ottanut kosteusvauriota jostain. Tässä paketissa, muovipussissa, mä olettaisin, että toi on se aurinkopaneeli. Todennäköisesti on. Ja sitten ihan kamalasti kaikkea härpäkettä. Nyt alkaa kyllä jo mietityttämään, että osaanko minä kasatakaan tämmöstä. Ja kyllä tää selvästi on kosteusvauriota kärsinyt. Eli ensinnäkin on gearbox assembly, eli siis se on niin kuin vaihdelaatikon käytännössä kasaus. Do I really need to do something like that? Ja sitten sen jälkeen on erikseen solar module assembly. Niin tosiaan tehdäänkin silleen, että tässä nähtävästi ensinnäkin, eli ensiksi tässä kasataan vaihdelaatikko ja sitten kasataan tuo aurinkokennumoduuli. Ja sen jälkeen sitten näitä kahta osaa yhdistelemällä, niin saadaan sitten tai siis se on se moottoriosa niin kuin periaatteessa kaikissa näissä tuotteissa. Ja sitten sen jälkeen niin tehdään näitä. Ja ne todennäköisesti nämä kaikki tulee näistä vihreistä osista. Ja sitten valkoisista osista, niin tulee nyt toivon mukaan tämä vaihdelaatikko. Mutta joo, eli nauttikaa te hyvästä musiikista. Minä lähden väsäämään nyt vaihdelaatikkoa tässä sitten.
Nyt ei ole kyllä niinku mitään kärryäkään, että miten tätä piti laittaa. Että todennäköisesti se olisi jousen välistä pitänyt pujottaa, mutta oli kyllä niin samperin pienet raot, että... Aivan kamalat viritykset jouduin tekemään, että aivan, siis siinä ei ole mietitty nyt jotenkin loppua sitten tässä Kiinan ihmeessä, miten tätä pitäisi käyttää. Ja 40 minuuttia meni tässä. Ja nyt pitäisi sitten liikkua ropellin, muuten asennettu vähän. Elikä nythän tässä tosiaan, niin en keksi mikä on väärin, vaihdoin johdon paikkaakin sekä täällä eikä toiminut ja vaihoin sitten vielä täällä vaihelaatikon puolella eikä toiminut. Eli en saa noita nyt tällä hetkellä toimimaan, mutta siirrytään sitten tuota kasaamaan noita rakennelmia ja sitten miltä niiden pitäisi näyttää. Täällä ihan ylhäällä aina lukee valkoisessa A ja tuossa vihreässä lukee B. Ja tosiaan sitten vielä pienemmällä tässä sormen kohdalla, niin siinä on esim. 2 ja tässä on 3 ja esim. Sitten täältä löytyy 8, 9 ja 10. Eli tämän mukaan tosiaan noita osia aina etsitään. Eli osat periaatteessa on helppo kyllä löytää, koska ne on hyvin merkattu. Tässä nyt olisi tuulimylly sitten, eli nyt jos tämä vaan toimisi, niin nythän tämä pitäisi pyöriä. Mutta ei. Tältä näyttää sitten tuulimylly. Sitten tässä nyt on tullut lentokone samperin ruman näköisesti tehty, eli johdothan tosiaan aina saa nyt paremmin laitettua. Tässähän tuli mukana näitä lyhyempiä johtoja, eli tähän ei hyvin käy lyhyemmät johdot, mutta tosiaan kunhan saadaan muodot kasaan. Sitten on vielä 4 jäljellä. Tässä nyt on taas sitten hyvin hätiköidyn tehty ilmatyynyalus käytännössä. Eli se nyt ei ole kunnolla kiinni tuossa noin, koska seuraavahan olisi ollut tämä lentokone, joka pyörii sen maston ympärillä. Tähän tarvitsisi kolikkoa ja kaikkea pitäisi tasapainoa. Se on hyvin yksinkertainen ja hyvin samanlainen, että se vaan laitetaan se moottori toiseen päähän lentokoneen moottorilla kepin päähän sitten ja tasapainotetaan se. Ja se on siinä. Me tullaan skippaamaan se. Sitten on tämä
puppy koira, eli siinä vaan laitettaisiin siihen lentokoneeseen ne jalat kiinni näin, ja sitten vaan aurinkopaneeli kiinni pääksi, ja sitten se on vaan johdotus, ja se on sitten siinä, eli sitten se liikkuisi eteenpäin. Niin tullaan hyppäämään ne nyt yli. Koska tosiaan nyt tossa meni niin pitkään mua aikaa ton typerän aurinkokennon kanssa, joka ei edes lähtenyt lopulta toimimaan, että mä nyt teen tän Solar Carin tähän vielä, ja sitten that's it. Ja sitten sen osuuden jälkeen, jos mä saan tuon aurinkopaneelin toimimaan, niin sitten saatte nähdä toiminnassakin näitä. Mutta nyt tosiaan vielä nopeasti väännän tästä. Ja näin. Tässä se auto on. Ei se tämän ihmeellisempi siis ole. Ja taas kerran käytin siis yhä näitä pidempiä johtoja. Yksinkertaisesti sen takia, koska kun ei toimi, niin miten järkeä lähtee vaihtamaan. Mutta siis näin. Vröm, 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 vröm. Sen pitäisi ajaa. Hyvin, hyvin pieni maavara. Ja sit mua ärsyttää eritoten tämä, että se on tuolla liian tiukkaan kiinni käytännössä, jotta se siinä kunnolla pysyisi. Mutta siis, eli itselläni meni hermot tässä nyt useampaankin otteeseen, ja siis yksinkertaisesti vain sen takia, koska toi aurinkopaneeli ei lähtenyt toimimaan. Hauskaa varmasti rakentaa, kaikki nythän tässä huomaa, että nämä on hyvin lähellä toisiaan nämä kaikki. Ainoat, mistä näissä voisi olla oikeasti hyöty on toi tuuletin juttu ja sitten toi veneen juttu, ne voi ihan hauska, koska se vene voiko laittaa veteen ja sitten vaan liikukkuu siinä. No tietenkin autokin voi liikkua maassa. Ja hintaahan oli alle 4 euroa tällä rakennussetillä, niin nyt sitten ihan täysin oman harkinnan mukaan. Jos jaksaa nähdä vaivaa, ei ärsyyny kovin helposti, ei tee sitä silloin kun ulkona on 30 astetta lämmintä, niin silloin tää on ihan hauskaa näpertämistä rakentamista. Ei todellakaan mikään hyvä high-end setti, koska osat on semmosia, että joutuu tosi paljon silottelemaan niitä. Et niin kuin tässäkin näkyy, niin siis siinä on tosi paljon tätä muoviripettä ympärillä. Näitä joutuu siistimään, jos tästä haluaa kunnollisia. Sama juttu oli suolamoottoriauton kanssa, mutta se sentään starttasi saman tien. Niin alle 4 eurolla kuvauksesta löytyy linkki, ota jos haluaa tämmönen vihreä setti. Ja tosiaan, jos nyt saan jostain kumman syystä tuon aurinkopaneelin toimimaan, niin siitä sitten näkyy tämän soolopuheen jälkeen niin jotakin klippejä, jos se toimii. Mutta kiitoksia kaikille, jotka katsoitte, ja muistakaa tosiaan, että löytyy Facebookia ja Twitteriä ja Discordia. Kuvauksesta löytyy linkit niihin, ja sitten muistakaa tykätä ja tilata kanava, jos et ole sitä tehneet, ja tämä sisältö sinua kiinnostaa. Tämä video tuskin ketään kiinnosti, mutta en tiedä, ehkä jotkut tykkäävät katsoa, kun ihminen tuskastelee rakennussarjan kanssa. Ja saatiinhan sitä lopulta sitten tuo aurinkopaneelikin toimimaan. Eli tässä on se, että se vaatii täysin suoran auringonpaisteen siihen. Eli ei kuten nämä viime viikkoisen jakson kukkakoira ja dinosaurus, nämä liikkuvat aurinkovoimaa toimivat figuurit, nehän toimivat jopa puolivarjossa, niin tämä tosiaan vaatii aivan suoran auringonpaisteen. Tässä hyvin näkyy, että siinä oli äsken se koira ja tässä nyt on sitten tämä tuulimylly. Ja ei se kamalan suurta tuulitehoa tuota siinä, että kauhean voi käyttää itsesi viilentämiseen. Toki hieman, mutta ei siis tosiaan aja tuulettimen virkaa. Sitten lentokonetornin päässä käydään tässä läpi tosiaan näitä kaikkia eri rakennelmia ja viritelmiä. Niin tosiaan tässä on kaikissa nyt käytössä nämä pitkät johdot. Tuohon on saatavilla myös nämä lyhyet johdot, mutta itse koin, että en jaksa lähteä vaihtamaan aina laitteiden välillä
pitkää tai lyhyttä johtoa, vaan kaikki käyttävät nyt suoraan pitkiä johtoja, eli sen takia rumalta. Enkä lähtenyt tosiaan käyttämään noita johtokouruja, mitä näissä on, eli ne johdot voi siihen nätisti laittaa sieltä kulkemaan. Niin ne menee nyt näin ulkopintaa pitkin. Varsin kivoja oli tosiaan nämä kaikki rakennelmat, eli tämä auton toi semmonen, että sen jos laskee maahan, niin pyörät lakkaavat pyörimästä, se ei jaksa itseään liikuttaa tällä aurinkopaneelilla. Mutta kaikki toimii miten pitääkin, ja ehkä tämä vene oli kaikkien lasten suosikki. Kiitoksia kaikille. Näkemiin. Hop.